No niin, ja tervetuloa uuteen Minecraft-videoon. Ja joo, eli tää on nyt tässä tällä toiminnassa. Ja eikö tarvii lisää kvartsia, niin me pitäisi varmaan tehdä yksi juttu. Eli aloitetaan tekemällä semmoinen kuin vaikka Liquid Transposer, joka on ihan tolleen. Sitten aloitetaan, eli yksi tommonen. Sitten me tarvitaan muuten kuparia ja redstonea. Ja siis, mikäli joku ei tiedä, niin jos niinku ei. Siis tässä kun pitää shiftiin pohjassa klikkaa kysymysmerkkiä, ai niin se ei tyhjennä tätä. Niin shiftiin pohjassa jos painaa tätä, niin se automaattisesti tekee sen sitten tuohon. Noin. Et jos niinku ei ole shiftiin pohjassa, se tekee vaan tämmösen haamukuvion siihen. Joo. Elikkä mikä tarvii ämpärin. Ja että kun näin, saa tämmönen. Sitten me tarvii myös enginen. Ja oikeesti ei, kun se oli steam. En ole ihan varma. Steam Dynamo. Vai sitten joku tämmönen commercial. Koska tää Steam. Niin, kun tää siis tää Steam Dynamo, se on niin kun sekin toimistossa. Minä en ole koskaan tehnyt sitä, niin tehdään semmonen. Redstone Transmission Coil, okay, eli hopeeta. Joo, eli mä oon tässä nyt vähän näitä oreja semmoista käsitelly. Ja no en mä oikeastaan mitään muuta tehnytkään. Joo, eli noin. En tiedä kuka neropatti tän on tähän tyrkännyt, mutta niin tää pitää siirtää, koska jos mä haluan tähän näitä koneita, niin se on aika kätevästä jossain muualla. Elikkä okei, kuka se neropatti nyt on tänkin suunnitellut? No toi nyt ei auta yhtään. Okei. Kaivetaan vähän tänne päin. Ja joo, elikkä täällä tulee toi turbiini vastaan. Elikkä tyrkätään tämä sitten. Tai siis toi niin kun tähän. Niin paljon hiiltä. Mitäkö minä nyt teen tuolla kaikilla hiilellä? Lisää hiiltä. Laitan tätä. Tano. Joo, ehkä se on parempi olla tossa. Ja sitten mikä tarvii yhden hopperin. Jos me jotenkin saan sen tuolta mahdollisesti, kun on vähän tätä tavaraa inventorissa. Eli noin. Täytetään se hiilellä. Jos et saatais nää puutkin dumpattua tonne, niin se helpottaisi huomattavasti. Joo, sehän meni aika hyvin oikeastaan. Ja sitten pitää vaan lisää sotkea. Eli laitetaan hopperi tohon ja sitten tämä arkku tohon. Ja nyt pitää päästä tästä hiilestä jotenkin eroon. Ainakin pieneksi hetkeksi. Eli dumpataan tätä puuta. Okei. No joo, tää nyt menikin suht hyvin. Elikkä jos mä johonkin tähän kohtaan teen sit tätä seinää. Mien jaksais käydä keräämässä noit. Joo, tän oikeastaan keräämään.
Yksi, kaksi, kolme, neljä. Oikeastaan, joo, me voisi istuttaa nää. Noin. Ja... Heitetään nyt tuohon. Joo, minun pitää vähän tehdä tuohon jotain muutoksia joskus. Eli laitetaan tämä nyt. Oikeastaan me tämän siirtää tänne taaksepäin. Niin kuin noin, ja sitten sillä portalgunilla toi toho. Laitetaan tää moottori toho. Ja se täyttyy höyryllä. Ja se alkaa tuomaan tota energiaa. Sitten minä tarvitsen... Tämä on oikeastaan... Minä en ole kokeillut, niin minä en tiedä toimiiko sitä tälleen. Mutta minä toivon, että tämä toimii tälleen, koska jos ei toimi, niin sitten minulla... No, no oikeastaan ei minulla nyt ole kovin iso ongelma, mutta... tehdään tommonen ja... Sitten tehdään vähän kultaputkia. Riittääköhän 8? Kysyn tässä hätätapauksessa. Tämä on oikeastaan... Mä kyllä voisin laittaa nämä paljon hienomminkin, mutta... Jaa. Okei, se ei toimi silleen. Elikkä sit mun pitää tehdäkin tälle. Koska tota ei saa käännettyä, niin... Mun pitää laittaa se tän viereen. Niinku silleen, että toi on tossa ja toi on tossa. Paitsi, että tääkin täyttyy höyryllä. Joka on ongelma. Mä niinku olettaisin, että ei täältäkin liikkuisi tossa, mut... Joo, koska miten tää ei saa täyttyä höyryllä. Siinä se juttu onkin. Noni. Niin, mutta... Mikä siis jos... Joo. Vielä kerran. Elikkä jos me tämän laitan niin kuin... Näin päin, niin tän ei pitäisi täytyä höyryllä. Jep. Noniin. Nytte. Sit mikä tarvii ton magma crucible, joka on toinen tommonen jutska. Elikkä ämpäri. Tämmönen. Meillä on liikaa roskaa myy inventorissa. Tommonen. Ja sit me tarvii vielä muutama netherbrickin täältä. Ja... Noin. Eli jos me tän laitan tuohon niinku tolleen. Joo, ehkä toi on täynnä, niin käännetään tää silleen, että toikin alkaisi saamaan energiaa. Joo, okei, elikkä mitä me on tekemässä? Niin me on tekemässä semmoista kuin Tesseract. Ja se on hopeata Tesseract-freimin päällä. Ja Tesseract-freimi taas, se vaatii 1000 millibukettia Resonant Enderia. Joka se laitan tohon. Outer resepti muuttunut. Enderum ingot. Okei. No tässä tulikin vielä kivempaa. Protheum. Enderum blend.
Okei. Joo. Okei. Eli tästä olikin kiva. Eli mekin tarvii sitten ton induktions... Ai niin, no niin, mä tarvin tähän Hardened Glassiakin varten induktionsmelterin. Induktionsmelter, joka on... Ei voi olla oikeasti näin vaikeeta. Joo, me tarvii siis tän induktionsmelterin ja sit me tarvii vielä ton pulveriserin. Elikkä tässä meneekin sit pien hetki. Okei, elikkä... Induktionsmelter. ja sit laitetaan se tohon. Ja sit meidän pitää kaivaa toki tänne, että me saa... Tän oikeesti mä olisin voinut laittaa sen tän tilalle, koska me ei tarvii enää tätä. Elikkä nyt täällä, niin me pitää siis, kun me haluamme tehdä Tesseractin. Ei kun Tesseract. Joo, elikkä... Obsidian dusti, okei, sitä saa. Ei, obsidian dusti vaatii maseraattorin. Eikö se niinku tolla saa? Tai, no, saat olla, että niitä on useampi, että se vaihtuu jos siinä. Äläkä nyt vaan oikeesti sano, että meillä ei ole yhtä obsidiaania. Ai joo, niitä on useanlaisia. Joo. Obsidian. Jää. Haluan seuraava. Tämä. Okei, se oli Obsidian Plate, se yksi. Joo. Okei, elikkä mitä ilmeisesti käy hakea sitä kohta. Mutta katsotaan ensin tää Enderium ingotti. Elikkä mekin tarvii siis... Tinaa... Shiny Metal. Elää nyt oikeesti. Okei, elikkä me pitää lähteä maan alle. Jatketaan kohta. Kattokaa mitä mie löysin. Jee! Joo, timatteja. Ja laavaa. Ihan vieri vieressä. Joo, ei taulu alhaalla pitäisikään olla mitään. Kato. Ei ollut laava. Meni oot, et siinä olisi ollut laava. Ihan huonosti. Joo. Toi ferros on aika harvinaista. Et siis... Me katoin, niin se generoituu 5 ja 20 välille. Elikkä melko matalalle. Ja aika paljon noita luolia menee korkeammalla, niin mä oon tällä laavakerroksessa pyörinyt. Minä oon varmaan, onks me käynyt täällä päin koskaan, koska siis se me on ylöskäänti ihan niinku tossa noin. Myös tuntuu, että mä en oo koskaan käynyt täällä. Tai sit oon. Joo. Elikkä... Etsintä jatkukoota. Okei. Okay. Mulla on 2 shiny metallia. Se on muuten vaikeet löytää. Joo, elikkä mekin tarvii siis sen Tesseractin. Ja... Joo, elikkä se oli shiny ja tinaa. Tinapölyä. Paljon siitä muuten saa ilmeen, jos siitä saa yhden. Eikö hyvä, siitä tulee 2. No joo, tätähän riittääkin sitten. Elikkä siis jos otetaan 2, niin tätä tarvii 6. Tätä tinaa. Okei. Okay. Kestä nyt saa ootella siinä pienen hetken.
Mitäkään muuta me sillä aikaa pystyisin tässä muuten tekemään. Niin me voisin laittaa tuon obsidian ja lyijy. Se oli missä suhteessa? Niitä kaksi, yksi tämmönen, elikkä... Joku onko se tälleen sitten? Joo. Tonne. Ja... Mistä on tämä? Blaze, redstone, koala. Joo, se on aika omituinen resepti kyllä. Blazeä, redstone ja hiiltä. joo. Elikkä. No joo, toi nyt valmistuu tosta kohta. Joo, mitä... Mitä tehdään näille, jotta... Ei täällä ole tilaa. Joo, ei täällä ole tilaa millekään. Mitä vähän vissiin näitä käydä heittelees tonne. Joo, no voisiko me tästä puhua mitään sillä aikaa? Niin. Tänään oli sitten taas yksi koe, englanti. Ja huomenna olisi sitten fysiikka. Niin. Me ollaan... Tässä enkukokeessa on aina, kun niissä joku tommonen... Ai niin. Tämä yksi. Kun siis niissä kun on toi tommonen esseetehtävä, niin... Kun siinä se sanamäärä, niin... Yleensä enkussa ne aiheet on semmosia, tai kun on paljon aiheita, tai missä saa valita, tai ellei jopa saa omaa aihetta. Mut yleensä se on kyllä, että valitse jokin näistä aiheista. Niin, siis, niistä on liian helppo kirjoittaa. Niin, minulla on se ongelma, että minulla tulee aina ylipitkiä niistä esseistä tai niistä kirjoituksista, jos et niinku, nyt tekiikö, kun siinä oli niinku, siinä oli useampi eri vaihtoehto, että oli just niinku, kun tää kurssi on vähän niinku tämmöstä kaikkea luontoa liittyvää ja semmoista, eikö se ollut tolleen? Wired Bay, ai se oli Red Alert. Missä me semmoista? En mä tiedä, mutta musta tuntuu, että tää ei oo oikein. Tää ei tosiaankaan oikein. Ja toikin kyllä vähän ihmetyttää tuo resepti, että musta tuntuu, että sekään ei oo kyllä ihan oikein, mutta... Et ihan kun täällä joku menis vähän niinku sekaisin. Iron Redstone. Mä muuten tsekkaan niin vikin. Okei. Mie päivitin tän Thermal Expansionin. Ja toi vieläkin pyytää tota samaa reseptiä, niin tehdään nyt sit sen mukaan, kun se silleen pyytää, niin... Joo, ei tos kyllä ole mitään järkeä, mutta... No, joo. Elikkä... No niin, toi vielä. Joo, tässä ei oo kyllä mitään järkeä tuossa reseptissä, mutta... Joo. Elikkä noin ja noin. Joo. Jotenkin tää vaan ei tunnu oikealta reseptiltä. Mut, joo. Elikkä sit mikä tarvii vielä ton, mikä se oli. Tässä me tarvii tätä pyrothiumia, mikä on siis blaze, eli hiili. Hiili tänne. Joo, me ollaan paljon enemmän oikeastaan tätä enderiumia kuin niinkun tota. Mut, no, ja tai siis niinku sit tätä tulee tästä. Oliks tälle jo pyrotheum? Joo, täällä on obsidian. Joo, me laitan nekään tota tarpeeksi. Niin, mitäkään mä olin sanomassa silloin? Niin,
Kun siinä on just tämmöisiä useita eri aiheita, missä valitat. Niin kuin, no, kun täällä on semmoinen luontoon liittyvä, tai kun paljon tälle ympäristöön liittyy tämmöiseen, että tässä käsiteltiin vähän tämmöisiä katastrofeja ja semmoisia. Niin siinä oli niin kuin, jotain ihan niin kuin perus jotain luonnossa selviytyminen ohjeet tai jotain, ja sitten on jotain ilmaston lämpenemistä, ja sitten on ydinvoimala onnettomuus. Niin se vaikutti jotenkin niin kivalta aiheelta. Ydinvoimala onnettomuus, kiva aihe. Niin, meikö siitäkin kävin kirjoittaa, kun se on 150-250 sananen, kun piti olla. Niin, sitten mä vaan kirjoitan siinä, ja sitten me käyn yhdessä vaiheessa laskemaan silleen, että mietin silleen, että joo, tähän vielä pari juttua voisi sanoa, ja sitten katson silleen, että 230. Joo. Sitten niinku se vähän niinku töksähtäen loppuu siinä, kun minä saa kirjoittaa sitä tarpeeksi lyhyesti. Kun taas, jos siitä tulee liian pitkä, niin sitten siitä niinku tulee miinuspisteitä. Että tosiaan sitten tuli se joku 270 tai jotain, että mikä luku 277 muistaakseni. Että siitä nyt ei pitäisi tulla mitään miinuspisteitä vielä. Toivottavasti. Joo, eli nyt meikä tarvii 1000 millipukettia tätä Enderia. Mutta jos tajus, että tosta tulee vaan yksi tommonen, meidän tarvii vielä toisen tommosen. Tesseractin. Joo. Eikä meillä ole ongelma. Okei, no paljon tästä tulee? V250. Elikkä... Mullahan ei ole tarpeeksi näitä Enderpearlejakaan. Tesseractia varten. Joo, eli tosi taitaakin mennä sitten pieni hetki ennen kuin me saan nää jutut säädeltyä. Elää nyt oikeesti käy tunkemaan sitä höyryä sieltä. Tarvin nesteputkia. Mulla on yksi tommonen. Eikö mä loin enempää? No ei tietenkään. Okei, eli tästä tulee hauska. Jos me kelotetaan tohon, niin sieltä lähtee tulee höyryä. Ellei täältä tule ensin... tätä. Ei kun... onks se tämä? On. Eli toivotaan, että tuolta tulee ensin tota... Hyvä. Ja sitten niin tänne päälle laitetaan toi. Ja sieltä lähtee laittaa Resonant Enderia. Ja sitten kun sitä tulee se tonni... Okei, miten meikä sanoi höyryt pois tuolta? Jos miten tolle. Noin. joo, mä tappelen nyt näiden kanssa pienen hetken tässä. Okei, aika on kulunut tässä. Jonkun verran, mutta me saan tehtyä noin kaksi. Että se oli muuten vaikea saada. Se meni niinku, sitä yhtä putkea silleen, meni niinku vääntelin siinä ja sitten niin me tuolta varastin putkia ja joo, se oli vaikeeta. Joo, ja sitten otin ne irti ja tyrkkäsin tuohon, että me sitten joskus laitan ne silleen kunnolla sinne niihin virtaan, jos me haluan käyttää niitä silleen ja semmoista. Mutta nytte, elikkä siis mitä me tekemässä, niin me tekemään squareja, mikäli joku nyt ei arvannut sitä jo aikaisemmin. Elikkä meikä tarvii timantteja. Kultaa. Ai, raudat onkin tuolla. Sieltä olisi muuten olla redstonetkin. Joo. Elikkä. Me tarvitaan tämän verran tikkuja. Me tarvitaan 7 ratasta. Ja timanttihakku. Ja kaikki näissä tehdään
kiveä. Ja sitten rautaa. Mutta 4 niistä päivitetään kultaan. Ja 2 niistä päivitetään timantteihin. Ja... Olisiko se jotenkin... Tälleen. Hei, mä oppinut sen. Sitten me tarviin vähän muutakin. Elikkä. Me tain tehdä tämän samalla tavalla, kun me tein tuolla, kun pelattiin yhden kaverin kanssa. Elikkä, niin hyvä, kun tämä ei kerro teille yhtään mitään. Kyllä meitäkin tarvii... No, eiköhän tämän verran arkkuja riitä. Joo. Ja sitten niin mutta tarviin rautaa ja juttuja. joo, eli sitten nämä päivitetään. Nämä arkut. Ei me ole rautaa. Niin just tämän takia me siis haluan tehdä tätä, koska mulla ei ole mitään. Joo, eli päivitään näitä. Mihin me nyt onnistuin tunkemaan? Oikeesti, mihin ne katos? Pien hetki. Me katsoin videolta. Tänne. No niin, me tietysti... Okei, mihin mennä tungin ne raudat? Jätinkö mennä raudat taas tänne? Kyllä. Joo. Elikkä. Joo, no tässä saa 6 tämmöstä. Ja sitten ne päivitetään kultaan ja... timanttiin. Nyt pöytään niin moni kuin pystytään. Tässä nyt vähän lisää lasipaistus, mutta täällä taisi olla 6. Eli se saa 1 enemmän. Joo, okei. Okay. Tämä nyt saa taas 3 arkkuu päivitetty. Noin. Joo. Me tarvii vähän lisää hiekkaa. Mutta, sitten. No oikeas me tarvii sitä lasia. Ja sitä rautaa. Ja toivon, että tämä rauta ei riitä. Että minun pitää kaivelee sitten lisää rautaa. Mutta tehdään muutama... Meillä ei ole enää lasia. Oikeasti joo, meillä on kauhean materiaalia paljon. Me käy vähän keräilleen näitä juttuja, mitä me tarvii. Ja jatketaan sitten. Okei. Okay. Eli sitten mikä tarvii timanttiputken. Noin. Ja seuraavaksi me tarvii... Tämmösiä siistiä laitteita kuin pakkager. Ja... Ei kun... Joo, pakkagereitä. Eli mä tarvin pistoneita ja crafting tableja. Ja me teen näitä... Tähän vaikka joku... Tehdään 5. Eli 5 pistonia. Me tarvii muutaman raudan lisää. Joo, me kävin hakemaan vähän rautaa tuolta maan alta, kun... Joo. No, tämän takia tämä guaru tehdään. Noin, ja...
Niin kuin välillä tuntuu silleen, että on niin paljon niitä materiaaleja, ja sitten kun vähän aukaisee silmiin, niin tajuu, että hei, ei mulla ole mitään. Joo. En muuta yhtään tiedä, kuinka pitkä tämä jakso on. Mä toivon, että tämä ei ole kovin pitkä vielä tässä vaiheessa. Joo. Okei. Elikkä nytten kun... Onks tossa nyt... Joo, tossa nyt tarpeeks, paitsi... Eiku joo. Mulla on kopla. Jos mulla koko ajan puuttuu jotain. Milloin se on kopla ja milloin se on jotain muuta. Okei, elikkä mä nyt selitän, että miten tää toimii. Niin tähän kun tulee blokkeja, niin se tolle tekee niitä niinku 3x3 tai 2x2 reseptissä, yrittää craftata niitä. Ja joo. Elikkä ai tää oli muutama rauta. Elikkä niin. Ja seuraavaksi mitä me tarvin on hoppereita. Joo. Elikkä tässä nyt. Joo, minä saat tätä ihan kunnolla tehtyä. Eiku hei, tuolla vaan otan rautapöly. Joo, me tää minä aika tiukoille, että onnistuuko. Okei. Okay. 4 hopparia. Nukutaan. Mä kävin tos... Joo. Elikkä mä kävin tuolla testimaailmassakin testailemaan juttuja, mitä tää toteuttaa. Vähän eri tavalla kuin mä olin alun perin ajatellut, mutta ihan silti tää toimii. Tai mennä tätä muuten kokeilla, että pystyykö tai niinku lähettääkö toi suoraan tänne. Elikkä laitetaan tän tai jos nyt vaikka yksi ja höyry. Noin. Ja laitetaan, no. Ei kun, ei energy, kun fluid, sending fluid, receiving, eiku joo, ainoastaan, että tää lähettää nestettä, ja höyrynyt neste, se on neste. Ja sitten niin, mikä me muuten tungin ne nesteputket? En yhtään tiedä, pitäis tunkea ne tänne. Elikkä sit meikä tarvis myös niin noita moottoreita. Koska siis tää thermal expansion on muuttunut silleen, että niin, niin täällä on tää oma energiajuttu. Se on se redstone flux. Ja niin, se ei oo silleen enää sama kuin tää buildcraftin minecraft joulet. Et joo. Meikä tarvii moottoreita. Näet joku tämmönen. Oikeesti me pitää tehdä tämmönen, koska meillä on terästä, mutta meillä on rautaa. Joo, täällä on nämä. Täällä on tämä. Ne on jossain. Mut me en yhtään tiedä missä. Joo, täällä on terästä. Elikkä joo, mikä tekee nyt näitä moottoreita vielä? Me taitaa tehdä vaan 2. Okei, me on nyt jos korpe. Joo. Elikkä tommoset, että jakso alkaa olla erittäin pitkä, niin tää pitää lopettaa tälleen tässä. Elikkä toi toho. Ja mie en pysty tekemään toista moottoria taikka sitten niin myöskään landmarkkeja, että me saisin tästä isomman. Niin tää on nyt tämmönen. Ja niin tietenkään tää ei yhdisty noihin, koska siinä pitäisi käyttää sitä omia putkia. Mutta jos me laitan tän ihan tohon kiinni. Jos tää ei toimi, niin me on silleen, että juu. Elikkä receiving fluid. Ei kun... Okei, elikkä nyt tää tarvii vielä vivun. Kohta alkaa mobeja spawnaamaan. Niin jo. Pressone on muuten voi disaplaya tänne. Jes, tää toimii. Hyvä. Elikkä, sitten niin laitetaan
Tuohon timanttiputki. Koplea. Miten tää... Missä tää zoomaa tätä karttaa? Zeta. Joo. Nää on muuten... Okei. Kuka ne robotti tän just tähän sijoitti? Tää on eri chunkissa, niin... Nää ei ois ladattuja, niin... Joo. Okei, elikkä... Guar... Elikkä siis... Mulla on inventori ihan täynnä. Elikkä siis se ois sit niinku tässä. Ja... Onks tää muuten? Noin. Nyte. Ja sitten. Elikkä siis. Ja pitää kohta sekata, että onks tää peacefulilla, koska me käyn siellä me on testimaailmassa tsekkaamassa juttuja, niin sitten me laitetaan peacefulille, niin tää sattuu unohtu muuten sille. Elikkä noin. Elikkä siis valkoiseen kopple. Ja sitten niin tämä. Täältä nyt ei näe yhtikäs mitään. Joo, tää on kyllä, joo, tosiaan peacefulilla. Okei, elikkä sitten tää niin kun tulee tohon. Toi yhdistyy, mut oikeastaan ton ei pitäisi yhdistyä minun mielestä. Mut me vähän veikkaan, että se voi aiheuttaa ongelmia. Mennä yhtään, missä se putki on. Onko se tossa? Taitaa olla näköjään. Okei, elikkä tohon nyt tulee kople. Niin sit laitetaan... sille, että toi tulee tohon. Noin. Noin. Ja... Noin. Elikkä, tuolta kun tulee koplea, niin se pakkaa sitä pidemmälle. Ja kaikki muut jutut tulee tänne. Joo, mutta tämä jakso alkaa olla nyt erittäin pitkä ja niitä on vieläkin vissiin sillä peacefulilla. Jep, tää on peaceful. Niin heti spons. Joo, elikkä mekään nyt juoksee kotia, koska täällä ei oo kivaa enää. Joo, mutta niin kuin niin muista tykätä, kommentoida, subata niin edelleen ja käydä ensi jaksossa sitten vilkaisemaan tätä kuvaa, miten tää on kaivannut.